No niin, katsotaan herran takajalat. Minkälaiset on herran takajalat? Ylä, potki. Katsotaan. No on ne paremmat. No kuitenkin. Pikkasen vielä. Ei enää ole monta päivää. Näin vähän töpytellään. Noin, hyvä. Siihen oot rauhallisempi kuin tämä tuota. Sua ei olekaan niin paljon kidutettu. Nyt mä katson vähän, minne mä laitan tätä. Noin. Ja noin. Hyvä. Hyvältä näyttää. Nyt kuule saat ruusunmarjaa palkkioksi. Nyt on aikaa, kun oot saanut sitä. Nythän ne näyttää paremmilta. Noin, hyvä. Suostut sä tätä vielä ottaa, kun se on kidutettu? Aina sulla on ne käpälätkin siellä jossain. Otat sitä. Noin. Otti. No niin. Pystytkö syömään, kun sulla on ne etukäpälät?